Kansalaiset, haluan toivottaa teille kaikille hyvää 100-vuotisjuhlavuotta. 100 vuotta Suomen itsenäisyyttä. Tämän juhlavuoden kunniaksi haluan lukea kirjastani Sodan ajan tyttö, Laatokan Helmi, esipuheen. Helmi Grip syntyi 24.4.1924 Kalksalon kylässä Lumivaarassa Laatokan rannalla. Hänen elämän vaiheensa on esimerkkinä meille nuorille perään antamattomuudesta, rakkaudesta lähimmäisiin sekä kunnioittamisesta luontoon ja isänmaahan. Vaikeissa olosuhteissa hänen fyysinen ja henkinen voimansa joutui usein koetukselle, koska hänen nuoruutensa aika oli sota-aikaa. 2 kertaa hän nuorena tyttönä joutui lähtemään perheensä kanssa evakkoon kodistaansa Laatokan rannasta. Me nuoret emme voi ymmärtää tuota aikaa, kun kodistamme joutuu lähteä vihaisen naapurin vuoksi, joka haluaa kotimme omaksensa. Siksi toivoisinkin, että kunnioittaisimme meidän vanhuksiamme, jotka todellakin ovat uurastaneet elämäntyönsä meidän suomalaisten nuorten puolesta. Älkäämme siis hyljeksikö ketään, vaan tukekaamme heitä, kannustaen sekä ennen kaikkea kiittäen työstä, jonka he tekivät Suomen ja suomalaisten nuorten turvallisemman elämän vuoksi. Helmin evakkoretki rauhanajan jälkeen päättyi Pälkäneelle, jossa hän tapasi miehensä ja myöhemmin ilokseensa syntyi heidän perheeseen 3 poikaa. Tänä päivänä Helmillä on 3 lastenlasta, joten tuo sodan ajan Helmitytön ponnistelut päätyivät suureksi iloksi ja on myös esimerkkinä meille nuorille. Ei pidä luovuttaa, sillä onni saapuu luokse, kun tarpeeksi yrität ja uskot mahdollisuuksiisi. Helmi oli urheilullinen, nautti hiidosta, pesäpalloilusta ja juoksemisesta sekä uimisesta. Hänen ensimmäinen autokyyti oli 10-vuotiaana Laatokan rannassa, kun hän kaupasta päivittäin niin juosten 3 kilometrin matkaa. Eräänä päivänä juostessaan kaupasta kotiinsa puolessa välissä matkaa hän kohtasi autokuskin Emil Viitasen, joka tarjosi Helmitytölle kyydin kotiinsa. Uskomatonta tuossa hetkessä oli se, että 2 henkilöä istui juuri tuona hetkenä yhdessä samassa autossa, ja heidän tuleva sukupolvi edusti suomalaista huippu-urheilua. Emil Viitasen tyttären poika on Teemu Selänne, ja Helmitytön 1 pojista paralympialegenda Jouko Grip. Muistakaamme siis kunnioittaa vanhuksiamme, sillä he ovat tehneet suuremmoisen työn meidän nuorten puolesta sekä ennen kaikkea myös pystyneet pitämään suomalaista perinnekulttuuriamme yllä, jota myös tänä päivänä soisin enemmänkin kunnioittaa myös tulevien maahanmuuttajien keskuudessa. Kiitos Helmi ja kaikille meidän Suomen puolesta elämänsä antaneille.